Finanssialan rooli omistajana on vähentynyt merkittävästi pankkikriisin jälkeen, sen suuren pankkikriisin jälkeen, joka Suomessa koettiin 80-90-lukujen taitteessa. Eli oikeastaan toisen maailmansodan jälkeen se rooli oli kasvava siihen suureen pankkikriisiin asti, ja nyt se on vähentynyt merkittävästi. Enemmänkin finanssialalla on tänä päivänä roolia kasvun ja omistamisen mahdollistajana. Eli sellaisena toimijana, joka ikään kuin allokoi resursseja tehokkaasti omistajilta yrityksille, jotka tarvitsevat pääomia. Ja myöskin sitten ehkä kolmantena elementtinä se, että varallisuutta pitäisi myöskin osata hoitaa järkevästi ja käyttää siihen myöskin finanssipalveluita hyväksi. Juuri tämä rooli on tärkeä ja kasvava, että finanssiala mahdollistaa suomalaisen omistajuuden, eli tarjoaa palveluita, joilla yksityistaloudet ja henkilöt voivat olla osallistumassa omistajina suomalaiseen elinkeinoelämään. Ja emme itse niinkään omista, vaan tarjoamme mahdollisuuksia muille omistaa. Ja Suomen hyvinvoinnin ja tulevaisuuden kannalta tarvitaan omistajuutta ja nimenomaan kasvollista omistajaa. Ja tarvitaan sellaista sitoutunutta omistajuutta, jossa pitkällä tähtäimellä katsotaan myöskin Suomea ja suomalaista hyvinvointia, eli Suomessa työllistäviä yrityksiä, jotka myöskin maksavat Suomessa verotuloja, niin on Suomen hyvinvoinnin kannalta erittäin tärkeää, että niitä löytyy. Ja myöskin sitä vaurautta, mitä meillä on, meidän yksityistalouksien vauraus on toisen maailmansodan jälkeen 10-kertaistunut, niin sitä pitäisi saada paremmin tukemaan tätä omistajuutta. Eli tällä hetkellä suomalainen yksityisvarallisuus on aivan liikaa asuntojen seinissä ja talletustileillä, jolloin se tuottokaan ei ole kovin korkea, eli pitäisi enemmän saada yksityistalouksien varallisuudesta hyötyä.